Softvan aika mahdollistaa kaksi erilaista tapaa rekisteröidä työaikaa. Voit kirjautua terminaalin avulla tai käyttää poikkeamaraportointia. Softvanin avulla molemmat tavat onnistuvat, vaikkapa eri henkilöstöryhmille. Terminaalin käyttäjät kirjautuvat sisään järjestelmään henkilönumerollaan. Ruudun oikeassa laidassa nähdään, ketkä muut ovat kirjautuneet sisään. Ruudulta voin tarkastaa myös tekemäni tunnit ja näen ruudulta työaikakertymäni päivän, kuukauden tai vuoden ajalta. Poikkeamien rekisteröinti tehdään internetselaimen avulla. Jos työskentelen työvuorosuunnitelman mukaisesti, minun tarvitsee vain lähettää työvuorolistani. Jos teen poikkeavia vuoroja, merkitsen ne järjestelmään ja valitsen esimerkiksi, haluanko hyvityksen työstäni vapaa-aikana vai rahana. Tällä kertaa valitsen ajan ja päivän loppuajalle valitsen rahan. Poissaolot kirjataan viikkonäkymässä. Voin valita useita päiviä samanaikaisesti. Merkitsen syyn poissaololle. Kun olen korjannut viikon työvuorot haluamani muotoon, merkitsen viikon suoritetuksi. Ohjelmalla voidaan anoa myös lomat. Työnjohtajana hyväksyn aikaleimaukset ja voin tarkistaa, kuinka työntekijät ovat olleet töissä vuorolistoihinsa nähden. Automaattihyväksyntä säästää aikaa merkitsemällä kaikki aikataulun mukaan tehdyt vuorot hyväksytyiksi. Työnjohtaja hyväksyy myös vapaa-hakemukset. Ruudulta on helppo havaita, meneekö poissaolo päällekkäin muiden työntekijöiden poissaolojen kanssa. Mikäli poissaolo on ok, se hyväksytään. Kun kaikki tehdyt työvuorot on hyväksytty, tiedot siirretään palkanlaskentaan. Palkanlaskennassa käytetään edelleen saumaohjelmistoa, josta palkat siirretään verkkopalkkoina esimerkiksi pankkiin. Tai palkkanauhat voidaan siirtää myös takaisin X-järjestelmään, jossa ne näkyvät historiassa koko työajalta.